Namaste, ihanat joogit ja tervetuloa mukaan tähän lempeeseen istumasarjaan. Tässä on sarja, joka siis soveltuu ihan kaikille tasoille. Oot sitten ensimmäistä kertaa elämässäsi joogamatolla tai tulossa tähän joogaharjoitukseen. Tai oot sitten kokenut joogi ja kaipaat semmoista oikein hyvää perinteistä, esimerkiksi vaikka pitkän päivän jälkeen toimivaa istumasarjaa, kun ei ehkä energiaa ihan riitä kaikkiin seisoma-asanoihin, mutta silti kaipaisi sitä upeata notkeuden tunnetta ja myöskin sitä sisäistä rauhaa, jota joogalla on annettavana. Lähdetään tähän harjoitukseen pidemmittä puheitta. Toivottavasti nautitte ja kiitos, että oot täällä. Mä oon siis tosissaan Diana. Joka ikinen kerta mun on sen mainita, mutta mä oon Diana, mä oon Dia Joga perustaja, ja jos sä tykkäät tästä meiningistä, tästä kanavasta, jossa on uusia joogavideoita joka ikinen viikko, niin muistahan tilata, pysy matkassa, vaikuta kanavan sisältöön ja pidä itsestäsi hyvää huolta. Me aloitellaan tämä harjoitus ristiistunnasta. Ja sä voit ottaa sellaisen ristiistunnan, jossa sun vasen sääri on sitten oikein edessä. Eli semmoinen mukava ristiistunta. Selkä on suorana. Hartiat on rentona ja kasvot rentoutuu. Hyvä. Ja tunne kiitollisuutta itsellesi siitä, että sä otit tämän askeleen ja tulit tähän harjoitukseen. Sun keho kiittää sua, sun mieli kiittää, sun hermosto kiittää varmasti sua tunnin jälkeen. Ja aloitellaan tämä harjoitus ihan vaan semmoisella muutamalla syvällä hengityksellä. Tunne, kuinka hengitys lähtee sieltä vatsasta nousemaan ylös kohti solisluita. Ja sitten ulos hengityksellä. Keuhkot tyhjenee, ihan kuin ilmapallo tyhjenisi kaikesta ilmasta. Sisään hengitys on rauhallinen, ohjaa sua tähän hetkeen. Ja ulos hengitys auttaa sua unohtamaan kaiken, mitä siellä ulkomaailmassa tapahtuu. Kaikki ne arjen kiireet, vastuu ja velvollisuudet. Vielä kerran, syvä sisään hengitys, täytä ittees uudella energialla, parantavalla elinvoimalla. Ja ulos hengitys, vapauta stressiä ja huolet. Tuo kädet sivulle, ota syvä sisähengitys, lähde tuomaan käsiä ylös kohti kattoa. Ulos hengityksellä vapauta kädet alas. Taas syvä sisähengitys, tuo käsiä ylös. Ja ulos ja kädet alas. Viimeisen kerran. Syvä sisähengitys, kädet liukuu ylös. Tällä kertaa ulos hengityksen laske oikea käsi alas ja ota tämmönen ihana sivuvenytys tänne oikealle, vasen käsi liukuu. Pidä hartiat rentona, hengitä rauhallisesti. Sisähengityksellä liuut ylös, tuo kädet ylös. Laske ulos hengityksellä vasen käsi alas. Liu rauhallisesti tänne vasemmalle. Ilman, että hartiat nousee korviin. Tunne venytys hengityslihaksissa siinä oikeassa kyljessä. Ala sisähengityksellä ylös. Laske hetkeksi käsiä selän taakse. Sisään hengityksellä nosta rintakehä. Ja ulos hengityksellä ota pieni eteenpäin taivutus. Joskus riittää, että se kädet tulee vaikka ihan vaan tänne eteen. Tai sitten kävele käsiä hieman eteenpäin. Voit laskea päätä. Ja mä tiedän, että me ollaan vaan semmoinen pari minuuttia tähän harjoitukseen, mutta kylläpähän jo tuntuu hyvältä. Mä rakastan joogaa. Mä en osaa sanoa, siis rakastan. Palataan takaisin ylös ja vaihdetaan jalkojen suuntaa sieltä oikeaan sääri eteen. Sitten tehdään samanlaisia harjoituksia toiselle puolelle. Eli kädet alas, ota syvä sisähengitys, tuo kädet ylös. Ulos hengityksellä kädet sivukautta alas. Toista. Sisähengitys, kädet ylös.
Ja ulos hengityksellä kädet alas. Viimeisen kerran. Sisähengitys, tuo kädet ylös. Jätä kädet ylös. Ota seläkierto vasemmalle. Laske sieltä oikea käsi vasemmalle polvelle. Vasen käsi selä taakse. Pidät selkä suorana. Pyörätä hartiat taakse ja kurota päälaki ylös. Paina lantia lattiaa ja vedä napaa kiinni selkään. Ota sisään hengitys, tuo taas kädet ylös. Ja ulos hengityksellä ota seläkierto tänne oikealle. Hyvä, pitkä suora selkä. Hartiat rentona, hartiat taakse. Koko ajan kuuntele omaa kehoa. Tämä on sun harjoitus. Teet sen, mikä tuntuu hyvältä. Sisähengityksellä tuodaan vielä kädet ylös. Ulos, laske kädet. Tuo kädet selään taakse. Ota syvä sisähengitys. Nosta vähän rintakehä. Ja ulos. Tuo kädet eteen. Ota pieni eteenpäin taivutus. Laskeudut sieltä alaspäin. Voit laskea taas päätäkin alas. Lähdet tulemaan takaisin ylös ja sieltä suorista jalat eteen. Nyt kun jalat tulee eteen, niin sä voit avata vähän se, että oikeeta jalkaa tuonne kohti oikeeta maton kulmaa. Otetaan vasen polvi koukkuun ja vasen jalkapohja sisäreittä vasten. Käännät sieltä rintakehän kohti oikeeta jalkaa. Katsot, että oikea polvi ja varpaat osoittaa ylöspäin. Ja ulos hengityksellä laskeudut alas. Niin pitkälle kuin tuntuu hyvältä, vältä tätä, että pyöristät selkää ja lähdet sieltä sukeltamaan. Vaan enemmänkin semmoinen pieni kippaus eteen. Ja kädet alas. Jos haluat, voit napata kiinni esimerkiksi varpaista. Kädet saa olla just siellä, missä itse tykkäät. Hengität rauhallisesti. Kuljetat happea lihaksiin. Hartiat on rentona. Oot läsnä omassa kehossa, omassa harjoituksessa. Sitten tuut sieltä takaisin ylös. Tuot vähän sitä oikeaa jalkaa keskemmälle. Vasen jalka ylös. Ja nyt saat ihan itse valita, joko se vasen jalka jää tänne polven sisäpuolelle tai astut sen polven ulkopuolelle. Sitten nappaat oikealla kädellä kiinni polvesta. Tuo vasen käsi selä taakse. Ja hyvä, ihana seläkierto, joka hoitaa meidän selkää. Ruosulatuselimistöä ja hermostoa. Jos sä haluat, sä voit jopa tuoda sen sun oikea kyynärpää polveen vasten. Tässä on monta vaihtoehtoa ja aina löytyy hieman haastavampaa. Jos sä oot kokenut joogia ja kaipaat vielä vahvempaa versiota tästä seläkierrosta ja sun tekee tänään just mieli vähän sen lähteä sieltä notkistaan, niin kokeile vaikka tätä. Tuo sieltä oikea polvi koukkuu, nappaa kiinni oikeasta polvesta oikealla kädellä ja pidä tässä. Tämä ei ole hirveän mukava asento, jos on just syönyt kauheasti, niin hyvä. Mutta mä aina sanon, ja en sano tarpeeksi usein ehkä täällä onlineissa, 2 tuntia väliä ennen joogaa. Ennen kuin syö, koska mielikään ei pysty rauhoittumaan hirveän helposti silloin, kun on just syönyt. Hyvä. Palataan takaisin keskelle. Ajetaan puolta. Sieltä vasen jalka voi tulla hitusen tänne auki ja sieltä oikea jalkapohja sisäreittä vasten. Käännä rintakehän kohti vasenta jalkaa. Polvi, varpaat osoittaa ylös. Ja taas sieltä pieni noja eteenpäin. Ja sitten
kädet alas, minne ikinä ne tykkää. Älkää jättäkö käsiä ylös tai jännittäkää liikaa, vaan kädet lepää rauhassa. Keskityt venyttämään täältä takareittä. Jos haluat, voit taas napata kiinni vaikka varpaista. Kato, ettei hartiat nouse korviin. Pala takasi ylös. Eikö se ole ihania asentoja? Ja sitten mä en ole näitä keksinyt, eli mä saan kehun niitä. Joo, semmoista itsekehua. Hyvä. Tehdään seuraavaksi sellainen, eli taas sulla oli vaihtoehto. Joko jätät jalan tänne, otat ihan tällaisen seläkierron, nappaa kädestä kiinni. Kädellä kiinni siis oikeasta polvesta, oikea käsi selän taakse. Jos sä haluat täältä vaikka se jalkapohja. Jos sä haluat sieltä jalkapohja tänne vasemman polven ulkopuolelle, sama asento, tai jos sä haluat, sä voit vähän sen tuoda sieltä kyynärpäätä, vasenta kyynärpäätä polven ulkopuolelle. Ja muista, että sulla oli vielä se viimeinen vaihtoehto, jossa se vasen polvi tuli koukkuun. Täältä voit vähän se itseäsi pyöristellä ja napata itseäsi tämmöiseen astetta voimakkaampaan seläkiertoon. Lähdetään palaamaan takaisin keskelle. Mikä hyvä. Ota molemmat jalat suoriksi. Ja eteenpäin taivutus täältä. Ja tosissaan nilkat on koukussa. Ja kuuntele taas itseäsi. Jos susta tuntuu, että takareidet on sen verran kireenä, että tuntuu ihan okolta ja notkistavalta istua jopa tässä suoraan selän teessä. Voit aina tuoda totta kai polvia vähän sen koukkuun ja nojata sieltä eteenpäin, mutta suosittelee yleensä, että selkä suoraksi ja sitten ei missään tapauksessa taaskaan pyöristämään sitä selkää, vaan enemmänkin semmoinen ensin nojaa, löydä se oma raja ja sitten hitaasti anna pään tulla rennosti alaspäin. Kato, että sulla jää polvet, varpaat osoittamaan ylös. Tässä käy helposti sille, että jalat lopsahtaa sivulle, eli pientä sisäpäin kiertoa sisäreisistä. Tämä on hyvä tunti siinä mielessä, että tässä tulee paljon linjaustippejä, mitä helposti on saattanut tehdä vuosia väärin. Mäkin kun aloitin jooga, niin pitkään kävin tunneilla ilman, että kuka korjaili mun linjauksia. Mä huomasin jonkun ajan päästä, että ai mua sattuu tähän ja tähän ja mitä mä teen väärin. Ja sit mä aloin niin lukemaan ja lukemaan enemmän asiasta ja huomasin ja sitten löysin myös semmosia opettajia, jotka otti vähän aikaa ja neuvomua, niin sitä kautta se on niin tärkeää, että oppii ne oikeat linjaukset, ettei satuta itteensä. Palataan takaisin ylös. Sitten polve koukkuu, jalkapohjat yhteen. Kantapäitä voi tuoda vähän lähemmäs lantiopohjaa, sormet voi halutessaan ristiä varpaita alla tai jättää kädet ihan miten tykkäät, vaikka nilkkojenkin päälle. Mutta täältä, jos sä haluat, sä voit jäädä istumaan suoralla selällä taas. Eli tässä jo tuntuu vahva lantioavaus jopa tällaisessa versiossa. Jos sä haluat, sitten sä voit lähteä tulemaan sieltä alas eteenpäin taivutukseen. Hartiat on rentona. Tunne, kuinka polvet liukuu alaspäin. Rauhallinen hengitys. Jos vähäkään tunne kipua selässä, nouset hieman ylös.
on läsnä omassa kehossa ja huomaa kaikki mahdolliset kehoviestit. Jos siellä sattuu, niin nouset, poistut, hellität. Palaat takaisin ylös. Hyvä. Ja sitten otetaan polvet yhteen. Me tullaan semmoiseen isompaan haara-asentoon. Mä käännän nyt näin päin. Eli sama juttu, jos säkin siellä kotona haluat jalkoja vähän leveämmälle ja haluat pysyä siellä matolla, sä voi kääntyä pitkittäin päin tätä matoa suuntaisesti. Ja sama juttu, jos sä haluat, tässä jo tuntuu vahva sisäreisien venytys, voit jäädä tähän. Eli suora selkä vaan tästä. Jos sä haluat, sä testaile vähän omia rajojas. Okei, miltäs täältä tuntuisi tänään? Eli kädet lattiassa, pientä nojaa eteenpäin ilman, että lähtee pyöristämään sitä selkää. Jos sä haluat testailla, testailepas, miltä tuntuisi tuoda kyynärvarret alas lattiaan. Koko ajan kuuntelet omia rajojasi, muistat, sä kehityt, sä notkistut koko ajan enemmän ja enemmän. Mä voin sanoa, että silloin kun mä olin joku 20 ja aloitin joogaa, tai jopa vaikka 7 vuotta myöhemmin, niin ei mulla ollut silloin vielä semmoista fiilistä, että mä haluaisin tuoda kyynärvarat lattiaan tässä asennossa. Ja nyt vuosien harjoittelun jälkeen tuntuu, että voisi mennä vaikka huomattavasti pidemmällekin tässä asennossa, tuoda otsaa kohti lattiaa. Me koko ajan kehitytään. Ikä ei ole este. Liian harvinaisen usein kuulen sanoja, että no mut mä oon tän ikäinen, että mun kuuluukin olla väsynyt ja sohvalla. Ei ole totta, ei ikinä. Tullaan sieltä ylös. Me ollaan just niin nuoria kuin me halutaan olla. Pidetään se mielessä. Mä ainakin omassa mielestäni koen itseni semmoiseksi 12-vuotiaaksi. Ei vaiskaan, mutta mä oon just sellainen kuin mä oon. Mä oon tosi tyytyväinen. Jatketaan. Käydään selinmakolle. Tässä on paljon myöskin höpöttelua tässä tunnissa näköjään mukana. Hyvä. Eli selinmakulle. Anteeksi, mä avaan tämän. Hyvä. Selinmakulta oikein nilkka vasemman reiden päälle. Ja sieltä lähdet, jos haluat, nostamaan sitä vasenta polvea rintaa. Jos et halua, jätä se jalkapohja lattiaan ja tunne tässä ihan kivan venytyksen pakaralihaksessa. Muuten tosissaan sormet ristii sinne vasemman takareiden päälle. Jos haluat, voit jopa vähän suoristaa sitä vasenta jalkaa välistä. Ja sitten taas koukistaa. Sitten ristitään sieltä polve päällekkäin, nappaa kiinni sääristä ja vedät sieltä vähän nilkkoja alaspäin, jos saat jopa nappaa kiinni vaikka nilkoista. Ja taas ihanaa pakaralihasvenytystä. Voit napata kiinni myöskin jalkapöydistä. Jos tämä ei tunnu hyvältä, palaa siihen edelliseen asentoon, eli sulla oli se nilkka siellä reidellä. Selkä rennoksi, hartiat rennoksi. Hyvä. Vapauta jalat. Toinen puoli. Ja nilkka reidelle. Pientä avausta, jos haluat jää tähän. Muuten voit ristiä sormet sieltä oikean reiden päältä. Halaa sitä oikeaa polvea rintaa. Mä tykkään tässä ihan semmoista pientä mikrosäätöä tehdä, eli vähän sen ehkä liuttaa itteeni oikealle, jos tuntuisi vähän vahvemmin venytystä, tai ehkä takaisin vasemmalle. Jos haluat, voit käydä sieltä vähän suoristamassa oikeaa jalkaakin. Koukista, jos suoristit.
saat jäädä tähän tai siihen ensimmäiseen versioon. Tai jos haluat sitten ristit sieltä polvia ja vähän se vedät sieltä nilkkoja alaspäin tai sivulle päin. Voit pitää myöskin kiinni vaikka sääristä. Vapautetaan jalat alas. Keinottele vähän polvia puolelta toiselle. Ja sitten ihan semmoinen muutama minuutin loppuhetki tässä. Voit hetkeksi joko levätä polvet yhteen. Tai jos haluat tuoda kantapäitä kohti maton kulmia. Rentouta kädet joko vatsalle tai vartalon viereen, kämmenet ylöspäin. Suljet silmät ja anna koko kehon laskeutua alas mattoon. Liikutellaan sitten sormia varpaita. Tuodaan jalat yhteen, kurota kädepää yläpuolelle. Venytä itse oikein pitkäksi. Haukottele, jos siltä tuntuu. Ja sitten saat sieltä joko sivun kautta tai ihan pelkästään vaikka pyöräyttämällä käydä istumaan. Kiitos sulle. Namaste. Toivottavasti sä tykkäsit tämmöisestä lempeästä ja erittäin simppelistä, erittäin perinteisestä, vähän niin kuin hatha-joogamaisesta istumasarjaharjoituksesta. Kirjoita alle, jos oli semmoinen mieleinen tunti, mitä sä kaipaisit lisää ja mitä jooga antaa sulle, miten sä voit just nyt. Ihana, kun olit mun joogamatkassa ja iso kiitos, kun huolehdit itsestäsi. Nähdään taas pian. Moikka!